Moi mä oon Pakkus. Tässä videossa me esitellään meidän top 3 lempiirtokarkkia. Let's go, let's go. Kolmanneksi lempiirtokarkki on Planeplasterit. Noniin, nyt on mun kolmanneksi lempiirtokarkki on toi Aha Suklaa Crisp. Nyt maistan mun toiseksi lemppariirtokarkit. Ne on tämmöset Uklano Sour. Lemppariirtori on Aha Suklaa Crisp. Toiseksi lemppariirtori on nämä hedelmätutit. Seuraavaksi mun lempiirtokarkit nää Cliff Mixit. Se oli siinä.